Tuo ikkuna oli valmiiksi rikki, niin mä sain tuosta oven auki. Niin pakko mun käyttää. Nuo ei uskalla tulla tänne, mutta mä kyllä käytän tilaisuuden hyväksi. Mä laitan tuon ultranoja. Pakko käyttää tilaisuus hyväksi ja käydä kattoo nämä paikat. Täällä on kyllä komeroita on joka suuntaan. Täälläkin on joskus kato ikkunat rikottu, niin laitettu bajeri. Täällä on semmonen niin homekatku kuin voi vaan olla. Tää on jauhesammuttimia tyhjennetty tän. Sen takia täällä on no bajerit. Täällä on tippassut tää kattokin vettä. Onpa iso rakennus. On täällä mahtunut porukka. Pääkunnossa älä avaa. Ai sä tuus. On kyllä niin siistit paikat. Tämä on kyllä vähän. Uskaltaako tässä kävellä? On nämä vanhat rakennukset niin kestäviä. Niin on, nämä vanhat on vähän tämmöisiä. Tämmöisiä niissä on niitä komeroita rakennettu. Rikottu telkkari. Kun sä kävelet eellä, niin sä oot vähän sitten eessä. Tässä on nämä toiset portaat. Käymään täällä. Elea Raukka itkee, kun sitä pelottaa. Täällä olisi tämmösiä motteja. Max. Joku on kato herkut. Ui, ratiisi toi latti. Mennäänkö tästä nää portaat? Tää on lähempänä nää. No. Tässä olisi ollut nämä toiset portaat. Täällä olisi sitten vaikka mitä. Täällä olisi kaasupulloja. Kato, voisi liettä käyttää. Tuossa olisi varapulloja. Täälläkin oli jotakin Oulusala soi. Ei käytössä. Joo, minä tulen. Saat sitten kotona vasta nähdä. Se on niin pitkä. Joo. Elea ei uskaltanut tulla, koska se ei tiennyt, että jos vartija tulee, että entäs vartija ei usko, että tämä on ollut valmiiksi rikki. Se on lukossa. Kotona sitten.